Ministeri Lintilä. Puhemies! Muutamia kommentteja. Edustaja Multalalle ensin, on poistunut näemme täältä, mutta kyllä ollaan valmistautumassa ja tullaan tekemään edelleen erilaisia malleja. Ongelma on tietysti se, että niin ei tämä kriisi, joka nyt meillä on sähkön kanssa, niin ei valitettavasti todennäköisesti tule viimeinen kriisi. Eli me tulemme näkemään vielä muitakin, joissa on selkeästi sitten paineita tukien saamisen. Ensimmäisenä tulee esimerkiksi yrittäjien tilanne, joka on aika nopeasti lähtenyt eskaloitumaan. Edustaja Kauma kysyi sitten viennin määrästä. Kyllä meillä taisi olla tavoite jopa kolminkertaistaminen. Viime hallituksella se oli tuplat, mutta se varsinainen kysymys teiltä oli tätä PFN uudistamista. Itse asiassa Business Finland on verrattain nuori, eli silloinhan laitettiin yhteen kaksi eri virastoa, ja kyllä se täytyy sanoa, että ei se ihan kivuton toimenpide ole. Ja itse kyllä lähden siitä, että ennemmin pitäisi saada tämä nykyinen paketti toimimaan, se kun että ottaa aikaa sitten uuden rakenteen tekemiseen. Se pikkuhiljaa on parantunut ja se paranee, en mä epäile sitä. Resursseja totta kai aina tarvittaisiin enemmän. Ja se alkuperäinen tavoite, että, ulkona oli 100, kotimaassa 200, niin saada toisinpäin, niin se on sellainen, joka kannattaa pitää myös mielessä. Eli ennemmin parantaa palveluja kuin rakentaa uutta. No sitten edustaja Kankaanniemi, nimenomaan siinä on lyhyen ja pitkä aikavälin toimia, ja sitten on se kiusallinen tilanne, että tarkka kohdennus ja nopea toiminta, ne ei oikein mene käsi kädessä. Ja siinä on haastetta. Edustaja Eestilän kanssa voi jakaa montakin mielipidettä. Niin kuin hän sanoi, että vähän tuurillakin peliä, kyllä. Jokainen tietää, naapurilla voi olla aivan erilainen sähkösopimus, ja sama on myös yrittäjillä, eli hyviä näkökohtia. Edustaja Yrttiaholle, Fingridhän ei ole markkinatoimija, vaan vastuussa kantaverkon toiminnasta. Ja edustaja Junnikkala, kyllä sellaiset byrokratian purkutalkot saa olla niin kuin jatkuvat talkot. Edustaja Kankaanniemi. Arvoisa